宝宝，好帅呀、今天。哦，凯凯。要早就而已。这个是拉普兰这边的一个传统点心，超级好吃的。看这个，它里面的菜式是这样的。好。咪咕真的真上了，好乖。哎呦，咪咕好乖哟，好乖哟。哇哦，哇哦，漂亮吗？嗯。我当然是不能听。The next test 有。哇，这出来好多啊！这个做了一个这个气球，好漂亮啊！有做包子，好看，好像。我感觉我自己现在做包子的技术比之前好嘞，至少做出来比之前好看一些了，是不是？是不是？还行吧。不卖，好的，包子哥也会折哎。这包子看上去还不错吧？我打这个，别打了，太多了。哇哦！呀，没事了。什么？我们现在正在这儿为着弟弟的这个百日宴做着准备。今天在芬兰的他的传统里面呢，他这一天也是一个赐名日，就是在芬兰，他基本上在前3个月之前，他在没有经过这个之前呢，是不允许公布自己的名字的，就是孩子的名字的。所以说我们在今天呢也会公布我们弟弟他真实的名字叫什么，然后顺便呢也是因为国内的传统嘛，中国的传统呢也是要庆祝这个孩子100天，所以说我们今天就是弟弟的这个百日宴，还有他的赐名日一起来庆祝。Oi.
Oi. Venyttelee. Okei. Tää on joo. Kohta pääset päivälevolle, niin. Niin, Pääsit. juhlat on loppunut. Haluatko jo päivälevolle? Haluan. Rankkajuhlat. Pihana. Julitan tekemä mutakakku. No. Ja tossa on taatelika. Sitä ykkösillä kaikki mainit. Tästä vähän loppuun. Ja tänne ystävänsuhteen kohdatin. Joo, hyvä. Onpa sitä iso pala pipsulle. Papa, 你看你的这个好大一块哦。大家看，我们这次做的包子，看上去比之前做的好多哎。然后小朋友们都坐这边，尤丽她又做了小包子，让他们来尝一下好不好吃。哟，vai ottaa käsin niin syödään niin näin. Onko hyvä? Ei. Ota niin käteen. Tää syö. 这个好吃啊！爸爸。 Auto haluaa syyttiä. Tämä on Pipanan lempinimi Kiinaksi. 小包子，那个屁股包子。你喜欢吗，宝宝？嗯？ Onko tää syötävää? Tää ei ole, tää paperia. Paperia. Joo, se on paperi pitää ottaa pois. Se on leivän paperi. Se on leivän paperi. Mä oon syönyt. Ei se mitään, vai ota se Mä pois. söin sitä paperia. Joo. Mä söin sitä paperia. Seisoo siihen tien päälle. Ja höyrytetty sämpylä. Sisällä on liha. Joo. Tulepa sekin ottaa täältä. Seppo. Ottakaa niitä paukseja siitä. Tarjollepa jakkoja. Joo, ja me laitan sen Juliuksen. Siellä on kesäkurpissa sisällä. On ihan hyvä. Tämä oli se Jaakko, se sinun Kiinan herkku oli tämä. Joo, on. Piti saada joka päivä siellä. Niin, hän aina meni siellä kaupan niin kuin, ostaa itsekin. Hän puhui niin kuin Kiinaa. Jylitä puhuu Kiinaa, ostaa itse. Joo. Kiinassa mä sain sen lempinimen Pautsyleli. Niin joo. Koska hän tykkää tästä niin paljon. Pautsy ja tuo on toinen pikku pautsy. Mikä se on tuo pautsi, niin se niinku tuo taikina? Mistä se tehdään? Se on ihan niin kuin leipätaikina. Se on aika sama kuin leipätaikina. Niin. Joo. Ne on sitä rakennekin. Niin tykkäsin kyllä sitä pautsesta. Minusta Joo. oli kyllä hyvä. Joo. Sikakakku. Mikä on kakku muuten kiinaksi? Tankaa. Sikatanka. Sämpylä ja keksi. 这次做的包子怎么样？ Siellä ei ollut känniisiäkin keksiä. 我们在家自己做的还好吃。 Mitä kun maistaa, niin lentää kuule liekit suusta. Jaa, tiettävä kokeilla. Rommia päällä. Ottako isoa palaa, pikkupalaa? Mulla ei erilaisia liekkiä suusta. Oikein hyvä. Missä niitä on? vähän面的嘛，不是？ Vähän. 这个馅儿如果再稍微有一点点盐味的话，会更好一些。但是我觉得已经比在家做的好吃得多了。好喝。这个是尤丽塔做的这种巧克力蛋糕。 Sano sitten mikä on parasta. tosi pehmeä. 好。 Jos se oikein tulinen, niin se maito 这是弟弟的 helpottaa. 名字。 Sillä on että... Vettäkö juo, niin se vaan 弟弟的 pahentaa 名字 sitä.。 Otatko sä yhden luka? Ota yhden luka. No niin, 你要什么？大白兔奶糖。好吃吗？好硬。 Arvo, miksi tää näyttää tältä? 妈妈看到了，好硬。 Mikä on pautsi? 像包子。 Sikakapautsi hatsi. 哟。
怎么做的？这样做的，这样舒服吗？那样做的，哪样做的？那样不服，怎么做的？那样不服。 Se on äidin teki oma. Jotakin se on kyllä. 还是我的手最好吃。 Aamulla aloitti toiminta. 你们吃的蛋糕是个什么东东？嗯，还是我的手说最好吃。爸爸，你要说拜拜。那你sanoo bye bye，嘿嘿，嘿嘿。 Se on yksi Luka. Kitipinkä. 饼干，卢卡饼干，卢卡饼干好吃吗？卢卡好。 你带，妈妈带吗？也不弟弟。哎呦，不对，脖子上，哦。你好丑，你好丑，你好丑，你好丑，你好丑，你好丑。开心吗？今天看上宝宝的派对是不是？嗯，开心啊！哦，大家都是来看你的，宝宝。嗯，你叫什么名字啊？你是不是叫做卢卡？卢卡就是你的名字啊，乖乖。嗯，小len妮和小卢卡。滴滴滴滴滴滴。狗狗在干嘛？那个人，土狗在干什么呀？那什么表情啊？那是？哦，这样的吗？嗯。不可以。不可以什么？不可以过来吗？不可以进来。嗯，不可以进来啊！宝宝，你看镜头，你给大家说晚安。晚安。要睡觉啦。希望大家还喜欢我们今天的这支视频。所以在这支视频里面，大家也看到了，就是弟弟他的名字叫做卢卡，所以说之后大家也可以叫他这个名字，或者叫他小汤宝。然后，现在我们就要准备去睡觉啦。我们在之后的视频再见吧，拜拜。That picture on the wall, you keep looking at all the time. It could be you and me, baby, hold my hand, feel my heart beating loud, and you know it beats for you, and every single beat is true. If you feel the same way too, say I do, and don't look back. All I need is just one chance to give you all the love you need. And when you're feeling sad and blue, I'll be always there for you. If you want it to all come true, just say I do.